No niin. Voitko laittaa tota? Mitäs täällä oikein tapaa? Ai täällä on joulukuusen koristelut menossa. No, mihin mä laitan? Laitaks ylhäältä alaspäin? Mä en osannut laita tämän nauhan uudelleen. No laita se uudelleen. Mikä nyt? Ei mitään. Kato, siellä oli semmonen koriste sinne jäänyt kiinni. Vedä vaan se irti, se lähtee. Tosta no. Joo, noin, nyt lähti. Ota tätä laittoa. Laitas mä ylös. Joo. Anna mulle. Se on tähti, se tulee sitten ihan latvaan. Otappa, hei, sulla on lattialle mennyt yksi nauha, ota se nauha. Eikö se pidä laittaa se? Noin. Sä voit kiivetä sinne sohvan päälle, niin sä laitat se kiertään sieltä, niin sitten voidaan yhdessä vähän tasata vielä, niin tulee oikein kaunis. Joo, se onkin nätti se punainen nauha. Varo, ette tipu sieltä, kun kiipeät. Noniin, sehän rupeaa jo näyttää kauniilta. Ja semmoista hopeaväristä nauhaakin pitää laittaa. Hopea on kaunista. On. Joo. Sitten vihreä-valkoista. Toi on erityisen kaunista. En mä tiedä, mahtuuko sen näin. Nyt laitetaan tuolta ylhäältä alaspäin. Annapas mulle, mä nostan sen. Katos tuolta. Noin, eikö olekin tullutkin nätisti? Joo, se voi laittaa siihen. Kultastakin. Joo. Vau, tässä on kultasta ja vähän lunta. Onneksi tekin on erityisen kaunista. Oliko päiväkodissa samanlaisia koristeita? Ei ollut. Ei ollut niin kauniita kuin tää. Onko se on niin kauniita niin välissä? Onpas nyt kyllä koristeltu. Katoppas se nauhan latva jäi sinne sohvan päälle. Nosta se sinne oksalle. Sieltä. Noin, nyt on kauniisti. Katso, tää on niin kaunis. Tää on mun lempi. Onko se sun lempipallo sulla? Joo. Eikö se ole vähän niin kuin diskopallokin? Laitetaan se ylös. Ylös. Se sopisi ylös. No laitetaan. Mä laitan sen. Laita se tosi ylös tuonne tähden viereen. Tähden viereen. Toivottavasti Hertta ei kaada tätä sitten. Vau, tekin on erityisen kaunis tomppu. Onko se diskopallo sekin? Vai onko se päiväkodin pallo? Se on omena. Omen, no niinpä se onkin. Sulla on kaunis hattu. Joo. Se sopii oikein hyvin sulle. Varovasti siellä sohvalla, kun... Mikä siellä lähti soimaan? Yksi mulla ei leikkillä joka on vauvojen. Se on vauvojen. Täällä on vielä yksi. No niin.
No mä voin auttaa sua, jos tarvii. Kato. Valtava jättipallo. No tän pitää kyllä laittaa tähän. No niin, onko nyt jo koristeltu? Ei ole. Ei Meillä vielä. on vielä palloja ja käpyjä ja kaikenlaista. No se käpy on pakko laittaa näkyviin. Niin toki. Onko se männynkäpy vai kuusenkäpy? Joku männynkäpy tai kuusenkäpy. Tämäkin on kaunis. Näytäpäs vähän kamerallekin, niin nähdään. No onpas erityisen kaunis. Harvoin tuommoista näkeekin. No niin. Moikka! Moikka!